Tervetuloa ohjattuun kristallikulha-meditaatioon. Pääset tänään matkalle omaan sisimpääsi. Sulje nyt silmäsi ja hengitä muutaman kerran syvään sisään. Ja yhtä syvään ja hitaasti myös ulos. Anna ajatustesi kulkea vapaasti. Anna niiden tulla ja mennä, keskittymättä niistä mihinkään. Mutta luottaen siihen, että jokainen ajatus, joka nyt mieleesi tulee, on tärkeä. Siksi voit antaa sen tulla estelemättä täysin vapaasti. Hengitä vielä muutaman kerran syvään sisään ja ulos. Pohdi nyt hetki, onko sinulla kenties jokin kipukohta kehossasi, johon toivot parannusta? Onko mielessäsi jokin asia, johon haluaisit muutoksen? Onko suru kestänyt jo kyllin pitkään? Olkoon tänään valitsemasi asia mikä tahansa. Löydät sen varmasti myös kehostasi. Pohdi nyt siis hetki tuota asiaa tai paikanna kipukohta kehossasi. Ja anna syvän hengityksesi kohdistua juuri tuohon kohtaan tai asiaan. Jokaisella sisään hengityksellä anna tuon kivun tai surun levitä kaikki alle sinun kehoosi, pienintäkin sopukkaa myöten. Älä turhaan pelkää. Tämä on täysin turvallista. Ja jokaisella uloshengityksellä anna tuosta kivusta, surusta tai asiasta vapautua se osa, joka siitä on jo valmis vapautumaan. Jatka tätä hengittämistä sisään, jolloin annat kivun laajentua. Ja uloshengitystä, jolla vapautat aina sen osan, joka on jo valmis vapautumaan.
olet hengittänyt kipukohdasta monta tasoa pienemmäksi. Huomaat, että sydämestäsi vie polku tuohon kipuun. Tarkkaile hetki, millaisena tuo polku tänään sinulle näyttäytyy. Ja lähde astelemaan tuota polkua pitkin kohti tuota kipukohtaa, asiaa tai surua. Olet nyt saapunut aivan tuon kivun ytimeen. Näet sen kaikkein kipeimmän kohdan, joka sykkii yhä edelleen kaikella sillä voimakkuudella, joka tuolla kivulla, surulla tai asialla on sinusta ollut. Katso sitä lempeästi kuin parasta ystävääsi, jolla on hätä. Ota tuo kipukohta syliisi, jos se sinusta hyvältä tuntuu. Suo kaikki rakkautesi sille, sillä se on sinun puolestasi kantanut asiaa, jota sinä et ole kyennyt aikoinaan käsittelemään. Se on pitänyt sen piilossa, mutta tallessa, koska päästäksesi eteenpäin on sinun tuo asia myös kohdattava. Anna siis tuon kipukohdan saada kaikki se rakkaus, joka sinulla on annettavana. Ja tunne samalla, kun tuo kipu hellittää, aste asteelta, vielä hieman lisää. Nyt kun olit ottanut tuon kivun syliisi, anna sen vielä istua sylissäsi kuin pieni lapsi. Mutta näet, mitä sen alta paljastuu. Tuossa kohdassa on se viesti, jota tämä kipu on tullut sinulle antamaan. Tarkkaile siis hetki tuota kohtaa, joka on kivun alla. Tuo kivun tuoma viesti voi näyttäytyä sinulle väreinä, tuntemuksina, suoraan sanoina, kuvina, ihan millä tavalla tahansa. Vain avaa sydäntäsi hieman lisää ja ole valmis ottamaan vastaan tuo viesti, jonka siltä tänään saat. Luota niihin mielikuviin, joita sinulle nousee. Älä yritä kuitata niitä pois hömpötyksenä tai turhanpäiväisyytenä. Luota, että niiden kautta saat tiedon siitä, mitä tuo viesti pitää sinulle sisällään.
Luota siihen, että löydät siihen vastauksen, vaikkapa jostain satunnaisesti kuulemastasi lauseesta ensi viikolla, kirjan tekstistä tai laulun sanoista, jotka kuulet radiosta. Se voi tulla millä tavalla tahansa. Ole valmis ottamaan se vastaan myöhemmin, jos et sitä tänään vielä saanut. Nyt laske tuo kipu sylistäsi takaisin tuohon kohtaan, josta sen otit. Kiitä sitä, että se on kantanut puolestasi sitä muistoa, joka on sinulle tärkeä eteenpäin menemisesi kannalta. Kipu kertoo sinulle vielä, että voit milloin tahansa tulla sen luokse uudestaan, katsomaan, jos sillä on vielä jokin viesti sinulle jäljellä. Kipu pysyy luonasi niin kauan, että olet varmasti tuon viestin ymmärtänyt ja tehnyt toimenpiteitä sen asian muuttamiseksi.